Hyvää huomenta, metsätalouden vesiensuojelupäivien osanottajat. Hienoa, että ollaan saatu näin iso joukko väkeä kasaan vesiensuojelun merkeissä. Tiedän, että monilla organisaatioilla on erittäin suuria ongelmia resurssien kanssa, niin on erittäin mukava kuitenkin, että kasvokkaankin joskus päästään näkemään ja ihan oikeasti livenä keskustelemaan vesitalousasioista. Mun nimi on Marja Hilska-Aaltonen, tulen maa- ja metsätalousministeriöstä ja mun leipätyö on oikeastaan metsätalouden tukipolitiikka ja siinä sivussa tietysti tämä vesiensuojelu, koska kunnostusojituksiin ja aikanaan metsän uudistamiseen, jota aikanaankin tuettiin, niin Kemeran varoin, niin nämä vesiensuojelukysymykset on aina liittynyt hyvin läheisesti ja samoin kestävän metsätalouden rahoituslain puitteissa aikaisemmin on pystytty rahoittamaan myös vesiensuojelutoimenpiteitä tukevaa hanketoimintaa ja tutkimustoimintaa. Nykyään se on siirtynyt sitten ihan omiin tutkimusmäärärahoihinsa. Metsätalouden vesiensuojelussa metsä- ja ympäristöasiantuntijoiden välisellä yhteistyöllä on ollut erittäin pitkät perinteet ulottuen vuosikymmenien taakse. Yhteistyö on aina ollut tiivistä ja sekä hallinnon alojen että hallinnon tutkimuslaitosten kesken on tehty yhteistyötä. Mukana on ollut metsäalan toimijoita, kansalaisjärjestöjä ja yhdessä ollaan pystytty keskustelemaan vuosien varrella vaikeistakin asioista ja saatu sitten semmoista hedelmällistä ratkaisua aikaiseksi. Ja mä toivon, että nämä vesiensuojelupäivät on samantyyppinen keskusteleva ja uutta esille tuova tilaisuus. Yhdessä ollaan rahoitettu tutkimusta, kokeiluhankkeita, vesiensuojelukoulutusta, oppaita ja ollaan saatu myös ulkopuolista rahoitusta, ei ainoastaan ministeriöiden rahoitusta eikä tutkimuslaitosten rahoitusta, vaan ihan EU-LIFE-rahastostakin aikaisemmin ja nyt Fresh Habit-hanke on kuulemma ihan viimeistä allekirjoitusta vaille hyväksyttynä. Olemme saamassa siellä monivuotiseen vesiensuojeluun liittyvään hankkeeseen rahoitusta, mikä tietysti tarkoittaa myös sitä, että kansallisesti ne rahat pitää sitten budjetista löytyä. Ja niin sekä maa- ja metsätalousministeriö että ympäristöministeriö on lupautunut näiden hankkeiden rahoittajiksi osaltaan. Meillä on takana monta yhteistä laajaakin tutkimushanketta. Täällä moni muistaa 1990-luvun ison hankkeen, METVE-hankkeen ja viimeisimpänä laajana tutkimushankkeena kolmivuotisen tasohankkeen, joka toteutettiin Keski-Suomessa. Mutta siinähän oli mukana kolme ministeriötä, ympäristöministeriö, maa- ja metsätalousministeriö ja työ- ja elinkeinoministeriö rahoittajina ja ohjausryhmissä, Keski-Suomen kuntia, tutkimusta ympäristö- ja metsäpuolelta ja metsäalan toimijat tiivisti mukana. Silloin saatiin aikaan yhteisiä linjauksia kustannustehokkaista ja käytäntöön sopivista toimintatavoista metsätalouden vesiensuojelussa. 2 vuotta sitten Saarijärvellä järjestettiin edelliset metsätalouden vesiensuojelupäivät ja silloin tätä tasohanketta esiteltiin aika laajasti siellä maastossa ja jopa alustavia tutkimustuloksia käytiin läpi. Kuluvan vuoden aikana ympäristöministeriön johdolla ollaan saatu valmiiksi pienvesistrategia, jossa linjataan tavoitteita pienvesien suojelulle ja esitetään keinoja niiden saavuttamiseksi, toki tietenkin laajemmin kuin pelkästään metsätalouden näkökulmasta, mutta metsätalous on siellä ihan oleellisena sektorina mukana strategiassa. Tänä vuonna vesiensuojelupäivien aiheena onkin metsät ja pienvedet. Paineita käytännön vesiensuojelun menetelmien kehittämiseen on viime vuosina tuonut erityisesti vesipuitedirektiivi ja sen nojalla laadittavat määräaikaiset useaa vuotta käsittävät vesienhoitosuunnitelmat ja niiden toteuttaminen. Ensi vuoden alusta
lähdetään toiselle vesiensuojelusuunnitelman toteutuskierrokselle ja siihen liittyviä päätöksiä valmistellaan tällä hetkellä ympäristöministeriössä. Vesienhoitosuunnitelmissa on asetettu tavoitteita myös metsätalouden vesiensuojelulle. Määräaikaan sidottu toimeenpano edellyttää realistista tavoiteasetantaa ja yksiselitteisesti mitattavia tuloksia. Ja tavoitteista ja niiden saavuttamisestahan me joudutaan raportoimaan EU-komissiolle. Vesiensuojelu metsätaloudessa tarkoittaa nimenomaan talousmetsien hoidon ja käytön yhteydessä tehtäviä vesiensuojelutoimenpiteitä. Metsätalouden toiminnan laajuus vaihtelee vuosittain ja alueittain, samoin kuin siitä toiminnasta aiheutuvat vesistövaikutukset vaihtelevat. Ja tämän huomion ottaminen vesiensuojelun tavoitteiden asettamisessa on tärkeää. Vaikka valtion määrärahat ovatkin tiukalla, on lähdetty rahoittamaan metsätalouden vesistökuormituksen seurantaverkkoa, jotta metsätalouden toimenpiteiden vesistövaikutuksista saataisiin nykyistä tarkempaa seurantatietoa. Nämä määrärahat on aikanaan otettu tästä puuntuotannon tukemiseen tarkoitusta määrärahoista, ja tavoitteena on, että se määrärahataso, mikä siihen on vuosien varrella parin viime vuoden aikana käytetty, että se jatkossakin olisi tämän verkon kehittämisen verkosta saatavien mittaustulosten analysoinnissa ja myös sen laitteiston kehittämisessä käytössä. Meillä on tämän verkon pystyttämisessä ollut taustalla materiaalia, joka on kerätty yli 20 vuoden ajan yhteistyössä Tapio Oy:n, Suomen metsäkeskuksen, Metsähallituksen, Metsäntutkimuslaitoksen nykyisen Luken ja Suomen ympäristökeskuksen yhdessä erilaisilla projektirahoituksilla kerätyn tiedon pohjalta on saatu vesistövaikutusten arviointi- ja seurantamenetelmistä ja seurannan tarpeista tietoa, joka on ollut tarpeen, että tämä verkko on pystytty laittamaan pystyyn. Siihen esitettiin mun mielestä jo 5-6 vuotta sitten tarve, että tämmöinen pysyvä jatkuva toiminen metsätalouden vesistövaikutuksia seuraava verkko saataisiin aikaiseksi, mutta oikeastaan tämä vuosi on ollut sitten se ensimmäinen vuosi, kun sitä mittaustulosta ollaan sieltä saamassa. Ja mä lähden siitä, että pysyvä verkko on tavallaan metsätalouden pysyvää tiedonkeruinfraa. Ja sen avulla me saadaan pitkän ajan mittaustieto käytettävissä, joka on käytettävissä esimerkiksi tutkimukseen ja koulutukseen. Luotettavaa tietoa päästöistä, kuormituksesta tarvitaan sekä metsä- että ympäristöhallinnossa, mutta myös käytännön toiminnan suunnittelussa ja toteutuksessa. Julkisen hallinnon määrärahan niukentuessa on tärkeää, että me yhdessä mietitään, mihin nämä voimavarat, mitkä on käytössä vuosittain, voidaan mahdollisimman vaikuttavasti koota. Me saadaan pienistä puroista kuitenkin aikaan sellaiset resurssit, joilla me toivotaan, että me pystytään jatkossa vielä paremmin huolehtimaan metsätaloudessa myös vesiensuojelusta. Kaikkeen elinkeinotoimintaan liittyy riskejä. Ja usein ympäristöriskit on muilla elinkeinotoiminnan aloilla suuremmat kuin metsätaloudessa. Kun metsätalouden toimenpiteiden suunnittelu ja toteuttaminen perustuu parhaaseen käytettävissä olevaan tietoon ja kustannustehokkaisiin menettelyihin, voidaan metsätalouden toimenpiteiden piteen entisestään vähentää haitallisiksi katsottavia ympäristövaikutuksia. Yksi hyvä esimerkki metsätiedosta on siihen liittyvän paikkatiedon hyödyntäminen Metsäkeskuksen tuottamassa uudessa vesien virtaamamallin karttapalvelussa. Tästä aiheesta on tänään erillinen esitys. Ylipäätään yhteiskunnan varoin kerättävät metsävaratiedot tuleekin pyrkiä hyödyntämään niin laajasti kuin mahdollista myös metsätoimenpiteiden aiheuttavien ympäristövaikutusten arvioinnissa ja esimerkiksi vesiensuojelun suunnittelussa.
Mä toivotan kaikille läsnäolijoille ja mahdollisesti niille, jotka videota katsovat tästä tilaisuudesta, antoisia koulutuspäiviä. Esitelmät ja huomiset maastokohteet herättävät varmasti keskustelua, ja minun mielestäni keskustelu on aina ollut parasta antia näiltä vesien suolupäiviltä. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa, erityisesti kollegat, asiantuntijat Virosta, olette tervetulleita keskustelemaan meidän kanssamme metsätalouden vesiensuojelukysymyksistä. Nykyään todella on harvinaista herkkoa, että pääsemme kasvatusten 8 päiväksi keskustelemaan ja jopa maastokäynnille. Että minä odotan huomista päivää samoin kuin tietysti tämän päivän esityksiä suurella mielenkiinnolla. Tervetuloa.